Että pysyt menossa mukana, muista tilata kanava. No niin, nyt saavuttiin luonnonmaa. Ei ole syöty koko päivänä mitään. Mennäänkö syömään äkkiä? Mennään. Tavaraa on jonkin verran täällä peräkontissa, mutta otetaan vaan tarvittava mukaan. Pidetään kaikki muuten autossa. Niin sanottu kultatuoli, missä viedään ensimmäisen ruokan. Niin, ja kalakilpailun johtaja saa istua tässä aina. Okei. Muut joutuu istumaan, muut, tai toinen joutuu istumaan aina. Se on kyllä hyvä, niin se alkaa se nöyryytys heti. Niin. Pitäisikö kerrata sään? Kerrataanpa sään. Siikasta. 3 pistettä. Mistä? Siika. Siikasta. Siika. Ja niin jos on yli kilon, niin saa aina jokaista kilosta lisää 3 pistettä. Muista kaloista 1 piste, paitsi jos on yli kilon, niin saa sitten aina 1 pisteen lisää joka kilosta. Mä en kuunnellut. No niin. Voidaan tarkistaa nauhalta. No niin, siikasetit. 2 kappaletta, saat valita väri. Joo. Mä sanoisin, että vihreä on semmonen menemisen merkki. Vihreä sitten. Ja mulle tuli keltainen. Se on Varsinais-Suomen väri. Varsinais-Suomen. Niin keltainen. Ja vihreä on keskustan väri. Vaihetaan. Tämä on nyt, kato se, nyt. Tämä on vähän niin, semmoiset nyt liike. Lahjat, ollaan vaihdettu. Nyt liike. Not me liike. Not me liike. Hashtag not tämä me. Tämä on niinku, kato, kun mä oon tältä Varsinais-Suomesta ja sä oot tältäkin. Niinku, ne on vähän ollut niinku semmonen viirien vaihe. No vaihdetaan vielä. Ei kun näin. Molemmat antaa oman värisen piirin. Paitsi että sä oot ostanut. Niin, niin kumman mä nyt saan sitten? No sen. Eikö sä nyt ymmärrä? Ei, en ymmärtänyt. Kerrotaan säännöt. No niin. Osaatko sä viheltää? No en pysty. Sanot, että en sitten yhtään. No niin. Osaatko sä viheltää? En osaa. Ei kun en sitten yhtään. No. Osaatko sä viheltää? Tiedätkö se kohtaa, että vihellä kun sattuu. En sitten yhtään. En sitten. Missä vitu? Hetkinen, tämähän on nyt väärän kätin. No ei. Kelaa solmu oikea oppisesti. Noin. Ja löysälle jäi ihanasti. Noin, näin. Hyvä. Sitten saisin. Oho, taisi jäädä puomin vaaralle puolelle. Onhan siellä. Ja nyt on se kilonen sitten. Se taitaa olla iso. Se malttaa teemu enempi kuin 5 minuuttia. Ei, kuule meni hermo. Mähän leikkaan tämän sitten niitä, nämä on meidän kaloja. Se on hyvän näköinen. Oi, oi, oi. Ja taas onnes olkoon. Ihan siinä menikin 500 minuuttia. No on joo, kyllä. Ja sitten on Jannen vuoro. Onhan siellä. Kyllä mä alat tähän touhuun. Oi, oi. Menikö sekaisin siivat? Meni. Tuli se yli. Meet se ali tuo. Ja heti kärki. Onneksi ei vielä säännöt on sovittu.
Eikä ole. Voi helvata, sinäkin sait. Eikä mikään huonon koko. Vielä se irti pääsee. Hyvä. Alle kilonen onneksi. No on alle. Hyvä. Ei mennyt kauaa. Ei. Mä käyn vaihtaa paikkaa nyt äkkiä, kun on kaksi virveliä pois. 730. Se on kyllä hyvä. Sanoitko, että ei mun aika hyvä? Minkä kokoinen se sun oli? Siika. Ai niin joo. No niin, mennään katsomaan täällä. Kaksi kaveria saanut jo siikoja ja minä en mitään luonnollisesti. Nyt nähdään taas oikein ammattilaista kalankäsittelyä. Tätä ei tarvitse välttämättä. Sulla on muuten vielä no, suussa tuo. Se on niin syvällä. Jaha. Miten se on? Tästä tämän evän puolelta sisään, eikö? Esimerkiksi. Nää pitäis varmaan kaivittaa. Yäkkä. Onneks mä en saanut kalaa? Älä nyt mene minnekään. No niin, kalastamaan. Teeks mä tästä nyt fileet meille? Häh? Teeks mä tästä nyt meille fileet? Ota hei musta kuva. Oliko se miten iso? 630. Eikö se ollut isompi? Eh. Kyllä nyt on kyllä kalastajan, oot. Kalastajan tota, niin arviotko? Ei näytetä suolia. Sutii, sutii. Otin sen yhden moikun. Otatko sen tuosta? No niin. Eka kala tuli heti. Toivottavasti nyt saa hetken olla rauhassa. Nyt on Teemu sullakin! Oo. Eikä mun tarppii toimi vai? Toimii! Eihän täällä mitään oo. Elää nyt vielä lupaa mitään. On siellä kala. Ei oo. Kato! Yes. Minäkin sain. Oliko sun elämäsi ensimmäinen siinä? Oli joo. Yksi yksi. Paitsi Markolla on 5. Hyvä. No niin, nappaa sun kuvat, että mä saan. Mä enpä saa puhelin toimia. Tyypillistä. Et vaan halua saada ottaa kuva. Ei sitten. Kato niitä, mitä mä sain. Nää nuola se kuulijaa. Noin. Onko se puukko tuolla? Sitten tulee seuraava. 5. Markohan sä olit, eiks niin? Noniin. Samaa. Samaa hokoulu. Olisiko vähän isompi? Vähän. Tää on yhtä siikajuhlaa, nimittäin Janne tuolla edellistä
käsittelee ja seuraava tulee jo. On hyvän kokoinen. Se menee kyllä jo 600-700 grammaa, se on vähän pulleampi. Ja onneksi olkoon taas. Tarpeella on vähän tylsää mun puolesta. No niin, eihän siellä mitään ollut. Vähän noloa. Tuo on meidän oma fileetti. Siinä on se muovipussi, missä on... Mitkä tuo? Fileroviseitti. Niin joo. Ja sit siinä on samassa, siinä on semmosessa korkissakin. No löyväkseni. Ei löydä. No joo. Nyt itseasiassa vähän heiluu sillä, että sulla vois olla siellä. Taitaa sulla ehkä olla. Joo, piippaa! Eihän pääse ikinä tonne vessaan. Toi on selvästi hyvä metodi, että lähtee tonne. Se on sama kuin mettälle lähtee käymään kusella. Joo, se on kun laittaa aseen syliin ja eväsleivät siihen tukin päälle, niin saman tien tulee riistaa kyllä näkyville. No niin. Hyvin toimii. Nyt on hyvä kokoinen. Teemulla maksapiippa. Vähän meni johtoon ehkä. No niin, voi meni. Voi vielä irrota. Niin. No ei se. Oi! Onks irti? Jees. Ei irronnut. Hyvä. Tai irtos. Mutta, juu, mutta ei haittaa. Nostan sen ylös. Vieläkö mahtuu pussiin? Ei viti millään alkaa säilymään tuolla montaa päivää näitä. Menee sulla varmaan parempiin suihin. Pakkaseen näin, niin. Jaksa valmistaa. Noin. Se rupeaa olemaan muuten aika monta kiloa jo. No ne. Nyt en anna läpsyä, mutta kuka ne on huomannut ne sun? No sinä. Ei se mitään, ei sitä lasketa. Tällä mennään tasoihin Teemun kanssa, jos se nyt vaan saa tonne kuiville. Meillä on täällä tämmönen kaveri. Mukava kaveri. Tämä tulee aika nätisti, tuo on pyristelyitä. Nyt se heräsi. Ollaan menossa väärään suuntaan. Ja siinä. Vieläkö otat? Tasoihin! Se noin pieni! Janne sai kalan. Mutta niitä ei lasketa muuta kuin yksi piste. Ei kun kolme pistettä tästä saatiin. No niin. Jos me mennään haukeen. Niin. Onnis olkoon. Se on aika hankala tuntea, minkä kokoinen, kun siinä on se, no samaan kokoinen, toi paino ja no meillä on se siikapuomi siinä vielä, niin se jotenkin vie sen tuntumaan. Mikä siinä siikapuomi ideaan ylipäätä on? En mä tii. Onko se vaan myyty valmiin? Se voi olla, joo. Ei sitä näköjään tarvita. No ei, mä en keksi mitään niin ideaa silleen.
mikä siikapuoli, mitä ne myy siinä. Se on nyt ehkä pikkusen, että se niinku lähtisi leijumaan se mato siitä. Mutta se on kyllä ihan. Se on semmoista kalamiehen leijumista. Niin, se tuohan riittää ihan noin. Niin. Ei, sillä ilman puomia pohja. Ei saa kalaa. Ei saa. No nyt on iso! No on muuten hyvä kokoinen! Nyt on kyllä yli kilonen! Oh. Voisi olla jopa. Siitä ja siitä. Ei välttämättä kyllä vielä oo. No niin. Johto on mänt. Aikuttamo on kivaa. 900, 800. No niin. Mitä näyttää? 920. Oikeesti. Joo. Just samaa mitä mulla. Kyllä. Loistavaa. Otappa se nyt siihen. Pääset isoon siian kanssa. Niin, siivotaan vähän sitä. Vitsi mikä pätkä. Jes. Ne pihdit mä menisin ottaa mukaan, mä unohdin nekin. Ja pihti. Mä muistin ottaa viskiä vaan mukaan. Mutta ei sekään huonoa. Ei, kun mullahan on siellä se mun kalastusväli. Hei, ota siitä se. Mä jätin nyt siihen sen kalan. Vitsi, tää on syynyt syvällä. Ei mitään, niin laita se siitä Markolle valmiiksi. Ja eiköhän me Anne vieläkin laiteta pois tuota, niin Markolle nämä, koska tuuks avaamaan tuon pussin. Se on hyvä hokone. Kun mehän saadaan kato huomenna sitten lisää näitä. Siellä on kuule pian kilo tolokulla tavaraa. Pysy enää laskuista. No niin, hetikin. Nyt ja heti. Mä en pysy enää laskuista, kuulkaa mukana. Monta mulla on? Kolme. Mähän se johdan nyt. Se olisi kyllä ollut paha, tota, jos olisit saanut siitä se kilosen vielä. Niin vähän liikaa etumatka. Mä en ole viskiä ehtinyt juomaan kuin vähän. Se taas piti juo. Mä enkä tykkää yhtään tämmöistä kalastamisesta. Mä toivotan, niin. Janne, sulle nyt oikein hyvää kala onnea jatkoon sitten. Teemu, hyvää kala onnea sullekin. Johanne syö. Monta yhteensä? Sulla on kuusia. Kolme ja kahdeksan, kai kymmenen yhteensä. Kuusi plus kolme. Plus kaksi. Yksitoista. Kannatte käydä insinöörikoulussa. Niin oli jo. Suomi Finland, perkele. No hyvä, ettei se nyt mennyt yli kiloon. Voisi ollut pikkusen liikaa etumaa. Olisiko ärsyttänyt? Sitten olisi mennyt jänneksi. Sulla oli viimeksi eka päivä hyvä. Sä sait särkiä. Mä sain särkiä. No onpa mukava, että tulee noita siikoja. Tapahtumia on ollut niin, että ei ole tarvinnut paljon istua. Niin, vähän liikaa. Ei
ei pääse rentoutumaan. Ei pääse rentoutumaan. Eli tämä ei ole tietysti rentoutumista olettava kalastaminen. En mä, kun mä oon nyt häviöllä, niin mä oon yhtään pysy tässä rentoutumaan. Niin, tässä on ressaava. Niin. Kylisenkö? Taas. Me vaan höpötetään.